Terve taas! Olemme selkeästi ihan eri päivänä täällä treeniksellä taas, koska meillä on lipikset eri päin ja me ollaan eri paikassa. Mut jatketaan näitä postien avauksia. Täällä on tullut niin paljon kaikkea hienoa postia, että meidän riittää jo useammaksi videoksi. Kulissien takana toi Pesonen jotain säätää tällaisen tikun kanssa. Mutta tää on tämmönen aika mukavan iso ja aika painava. Kokeilepa Jesse. Toivottavasti täällä on kultaharkkoja. Olispa täällä kultaharkkoja. Mä en tiedä, mä en tiedä. Open here. Here open. Here. Tanskaksi myös. Täällä on vihreä lappu. Haluatko Jesse mulle referoida? Joo. Kukkeliskuu ja heissuli vei. Mitä siellä on? Uskotko jos mä avaan ja oikeesti kultaharkkoja? Ei oo ihan kultaharkkoja, mut tehän näin, ettei näytetä vielä. Mä näytän Otolle täältä sisälmyksen ja kuvatkaa Oton ilme. Aika pelottavaa. En ois kyllä arvannut. Katoppa. Joo. Onko hyvä? Joo, mä siis tässä ei oo vähän mä en viiti pustata. Juha, mitä sä luulet, että täällä on? Ei mitään hajua. Heitä kolme ehdotusta, katsotaan osutko oikein sen. Siellä on niitä, jotka aina katsovat. Mä voin sanoa, että täällä on muutama tämmönen ehkä semisti elukkamainen asia. Aika lähellä joo. Ei ihan. Täällä on tämmösiä mädäriliskoja. Jolla on MC-kilpilogo sen jälkeen. Onko? Jaa, mä en huomannutkaan, että niissä... Wow! Täällä oli hei! Let's play the game! Näitä on siis neljä. Näitä on neljä. Joo. Ja jotain pitäisi tehdä, joku arvaa aivan nyt. Okei. Okay. Aivan nyt. Teidän täytyisi tunnistaa itsenne. No niin. Juho. Okei, sä sanot. Okei, katsotaan. Sä sanoisit, että tää on Juho. Tällä on kyllä aika ottomainen tää. Tää voisi olla Otto. Tää on varmaan Tomppa, tossa on mun etunimi. Niin! Joo, koska siinä on Juhan etunimi. Okei, no tossakin oli yksi kirjain, no se ehkä sit paljastaa, että ei ole Juho, jos se kirjain. Onks tässä kirjain? No mut sehän kyllä meni. Itseasiassa mulla tuli kyllä tästä mieleen Jesse myös tän tuon takia. Mutta täällä on Oot kädessä, että tää voisi olla Otto sitten, jos tää olisi. Onks tässä Jiios? Ei, tää on Jesse, koska täällä on nää tatska. Kato. Sika hyvä. Eli mä olin oikeassa. Sitten no okei. Tää olisi sit varmaan Otto, koska täällä on Oot tässä. Joo. Ja sitten, jos me mentäis tän edellisen postittajan... Voidaan laittaa annat tuohon viime videoon, niin voitte käydä katsoa sen. Jos mentäis edellisen postittain logiikalla, niin koska tässä on T, ja täällä on tämmönen pitkä letti, ja tässä on J, niin se tarkoittaa sitä, että tää olisi Juho, joka on ottanut Tomppa-tatuainen. Ja tää on Tomppa, joka on ottanut Juha-tatuainen. Et sillä mä ehkä menisin. Mut millä perusteella Juha, miksi Juholla on tollanen leveä pää? Ja meillä on tällainen, näytä Juho pää tässä nyt. En mä tiedä. Juhon päätä nyt verrataan tuohon. Mistä? Miksi sillä on tollanen? No Juho, tee sellanen leveä ilme. En mä osaa kyllä tämmöstä. Mulla oli kyllä tämmönen se... Onko se, mitä noinen tappajahai? Joku street height. Siis katuhai. Niin, toihan on vasarapää. Mulla oli kyllä siinä just tää näin. Just kova. Venytä poskia tolleen. Mut siis, mistä tämmösiä saa? Näähän on sairaan hienoja. Siis tossa tais lukee, että Sinelli. Okei. Eli tää on ite tehty. Ne on ite maalattu. Hienoja. Ihan sika hienoja. Kiitos. Tää on mahtavaa. Hei, jos haluatte lähettää meille tämmösiä hienoja posteja ja upeita juttuja ja hauskoja haasteita videolle, niin tehkää se. Jos haluatte vastauksen, lähettäkää mukana kirjekuori, jossa on teidän osoite ja semmonen paskahuussilla varustettu postikortti. Eikö postimerkki? Tai mikä tahansa postimerkki. Paskahuussilla maustettu postikortti. Semmonen sieltä kaivettu. Seuraavat hajut sieltä. Joku semmonen postimerkki, millä se pääsee perille. Mutta nyt toinen puoli haisee treeneiltä. Toinen puoli haisee Famelta. Sillä mennään. Nähdään ensi kerralla.